joista on kolmasti pahoinpidetty yhteyttä omeenettiin vanhentuneena tutkimatta jatkoa yllättiin näyttämättömänä todistajien riittelyllä ja terveyttä jäljellä. Riittävyyden lapsivoima puhutaan nyt laajan perheneuvoista, joista jää seitsemän viikkokaisen mukaan perheneuvoista törmätään hyvinkin vaikeisiin lasten vanhemman tapauksiin ilman, että perheet ovat tunnistaneet ongelmien olemassaoloa. Emotionaalisesti ja fyysisesti heitteillä olevat lapset pakitetaan hoitoon joko päiväkodeissa tai koulussa. Mahdolliset lapset ovat monesti aivan tavallisissa perheissä, joissa ei ainakaan helposti tunnisteta tai tunnisteta alkoholia rahalaisuutta. Jotta jäsen on pidetään kertoa lasten perheneuvolan niin kuin muidenkin hoitopaikkojen olevan ylipuolisessa. Terapia joutuu odottamaan huolissa lasta hoitoon. Ilmoitetaan hallituksen säännöksen, joka on päivähänneeseen heikki kuulutuksesta koulutuksesta ja siirrystä päätöstä. Vastataan yhdessä Thank you.